Vitonen. Noniin. Videon ottaminen yritys toinen. Taas. Nyt mä en tee sitä ekasta videota. Kamera-asetelmat tässä on nyt sellaiset, että siinä on Olympus, mikä on ehkä vähän liian lähikuvauskamera, niin kuin näkyy. Ja tässä on tämä sama, mikä aiemminkin ollut käytössä, tämä Nikoni. Ja median lähteenä mulla on tässä tämä mun oma kännykkä. Niin vaikuttaa siltä, että se syy, miksi sykevyä ei tullut tuohon, on se, että se sykkeen vastaanottaja on jossain näillä paikkeen, missä lukee NURD etupaneelissa, niin se on jossain siinä. Ja jos mulla on tabletti siinä edessä, niin se ei sitä sykettä ihan niin mielellään häiriöttä ota vastaan. Mutta nyt kun mulla on toi mun oma kännykkäni tossa, ihan sama kenen kännykkä, mutta mulla on toi kännykkä tuossa sivussa, niin se mitä ilmeisimmin ottaa aika vaivattomasti vastaan En lakuta ota enempää niitä vitamiineja. Mä katson näin. Kato vaan. Eli mä tätä samaa vitosohjelmaa mä kävin äsken puoleen väliin saakka, kun se lopetti toimintansa. Mä oon semmonen ihminen, joka tekee asioita ja katuu myöhemmin. Niin mä en oo koskaan varsinaisesti opetellut sitä, miten kamera toimii. Kuinka kauan? Mä oon ainakin 15 vuotta valokuvannut. Jopa ihan onnistuneesti valokuvia, ja silti mulla ei mitään hajua videoinnista eikä valokuvaamisista. Että hyvä. Tässä mä ajattelin tämän, kun tää menee siihen puoliväliin tää ohjelma, niin ajattelin päästä koirat ulos tai ainakin toisen koirista. Riippuen siitä, kuinka hyvin tää Olympus nyt ottaa tätä videoa, kun mä en vielä osaa näitä asioita. Tässähän opettelen. Siinä on nyt ainakin kortin pitäisi riittää. Mä vähän vihaan tätä nopeutta 6. Tää ei oo silleen. Mä oon tosi huono kävelijä. Mä en pidä tää. Mulla on toinen jalka sentin. Mitenpä nyt haluan sanoa? Lyhempi tai toinen jalka pidempi. Anyways. Niin se. Tässä oikeassa jalassa, niin se tuntuu, kun mä korotan sitä kävellessä, niin se on vähän huono juttu. Korkoero kuitenkin on niin pieni, että korotettua kenkään ei kannata kuulemma ostaa se. Ei kuulemma välttämättä aja etua. Lapsi kattoo piirrettä.
Onkohan mulla tuommoisia paskoja juttuja? Mitäs mä haluaisin katsoa? Älä leikin sillä voi veitsellä, Jouko. Mira Tuuli! Mira Tuuli! Älä leikin voi veitsellä. Älä nyt enää taas sitä voita laita rakas. Tuuks säkin? Tule! Tule! Ulos, ulos! Ulos, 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 ulos! Ulos, ulos, ulos! Mitä? Ei,
Mä voin pistää pauseen siksi, koska se leikkaa minua silloin mahdotonta. Ainut keino on se, että mä kuvaan kummallakin samaan aikaan. Ja sit ihan viimeisimpänä leikkaan. Eli ensin mä leikkaan sen Movie Makerille vastaamaan sitä, millä mä tällä on videoinut. Jos se videoi. Ja sit mä pistän ne Filmoraa split screenillä. Ja sit mä pistän takaisin Movie Makeriin, jos mä haluan vielä leikata ne osiin. Mutta erikseen mä en pysty näitä leikkaamaan, koska mulla ei polla riitä siihen hommaan.
se ensin Movie Makeriin, leikkaan tähän saakka, beep ääneen saakka, tallennan sen, missä kestää kauan aikaa. Ja niin. Mitä rakkaani? Niin? Ah, mä luulin, että se meni. Tuli migreeni häiriö silmiin, mutta katsoin nyt mitä se etenee. Hyvin usein, jos mulla on niinku ponnistuksia, no mulle tulee migreeni häiriö.
myös hikiton. Katsotaan tästä sivupeilin asentoa. Jos mulla on juoksuhousut jalassa, niin se näyttää ihan hyvältä. Jos mulla ei ole juoksuhousuja jalassa, niin se näyttää svedepasaselta. Tässä on kukkoja.